Uh, terveisiä vaan ilta, terveys, myöhäinen ilta on, mutta on tuo rytmikin ollut ties mikä ja näytän ihan suoraan sanottua siltä, kun on se reka alle jäänyt, mutta sanotaan, että kova oli viikko. Mutta hyviä hetkiä on mahtunut matkaan, kiitos universumin niistä. Ja mennyt päivä ollut yhtä painajasta, kun on sisukset niin solmussa kuin olla voi, mutta no, eipä se. Eipä siinä, korjattaa asian. Huomenna on päivä uusi. Koitetaan ajatella positiivisesti. Ei anneta negatiivisten tekijöiden häiritä. No, eipä tässä muuta. Katsotaan, jospa se tuo yö tois parempaa olloon. Semmosta. Juu, eipä mulla muuta kuin terveisiä paljon ja parempaa vointia katsojat arvoiset. Niin. Kyllä, kovasti terkkuja tätä Savosta. Morjes.